Nyt ollaan täällä Piltin puutarhalla. Olemme Baby Pinaatin viljelyyn erikoistunut yritys, kasvihuoneyritys Pöytyällä. Me olemme viljelleet Baby Pinaattia vuoden 2013 alusta. Ja Baby Pinaatin viljely on aika nopeata hommaa, eli kylvöstä sadonkorjuuseen menee noin 21-28 vuorokautta. Pinaatti kylvetään tänne penkkeihin traktorilla ja kylvökoneella, ja sitten tosiaan sen annetaan kasvaa, jonka jälkeen se leikataan sitten toisella koneella. Sitten sen jälkeen se viedään kylmiöön, jäähdytetään ja sen jälkeen se pakataan. Ja yleensä samana päivänä pakattu tavara lähtee meiltä sitten illalla asiakkaille ja sitten heidän keskusvarastoiltaan kauppoihin. Parhaimmassa tilanteessa se on sitten vuorokauden sisällä siellä kaupan hyllyssä, kun se on meitä täällä leikattu.